Kun multa muutama vuosi sitten loppui mun vakiduuni, niin kaikki mun kaverit ja sukulaiset oli sitä mieltä, että totta kai sä laitat pystyyn sun oman valokuvaustudion ja alat yrittäjäksi. Mä itse olin kuitenkin epävarma ihan jo senkin suhteen, että haluanko ylipäätänsä enää valokuvata, ja yrittäjäksi ryhtyminen ei todellakaan kiinnostanut siinä vaiheessa. Mulla alkoi sitten kuitenkin tulla kuvauskyselyjä siinä syksyn aikana, ja sitten mä ajattelin, että no sillä välin kun mä mietin, että mitä mä oikeasti haluan tulevaisuudessa tehdä, niin totta kai mun kannattaa kuitenkin ne keikat tehdä. Olin sitten onneksi jotain kautta kuullut tällaista laskutuspalveluista ja just ukko.fistä ja ajattelin, että tää on ihan juurikin siihen mun tilanteeseen sopiva juttu. Eli ekat laskut ukko.fin kautta mä oon naputellut siis jo syksyllä 2013. Kaikenlaista projektia on ollut tarjolla ja mä oon rohkeasti sanonut kyllä paljon muullekin kuin valokuvaukselle. Esimerkiksi viime vuoden aikana mun tulot koostui muun muassa valokuvaamisesta, talkshown tekemisestä, kouluttamisesta, bloggaamisesta ja mainoskampanjoista. Sen lisäksi mä oon ollut mallina, mä oon ollut töissä messuilla, mä oon tehnyt videoita, kirjoittanut juttuja ja heittänyt puhujakeikkoja. Mulla on myös välillä ollut semmosia vähän pidempiä työsopparipätkiä, muutaman kuukauden mittaisia koko päivä duuneja. Kun mä en ole sidottu mihinkään yrittäjyyden koko ajan juokseviin kuluihin, mun on tosi paljon helpompaa yhdistellä pätkätöitä ja mun freelancer-elämää. Se, mikä mut on saanut käyttää nimenomaan ukko.fiitä jo useamman vuoden ajan, on ehdottomasti ollut se helppous ja vaivattomuus. Mä saan hoidettua kaikki asiat yhdellä ja samalla nettisivustolla, ja ainoa varsinainen paperihomma, mitä mun pitää hoitaa, on se, että mä pidän mun kaikki kuitit tallessa, jotta mä saan ne laitettua kuluvähennyksiin. Mä oon kokenut laskujen tekemisen ukossa ihan tosi helpoksi, mutta tietysti aina joskus on tullut jotain ongelmatilannetta tai kysyttävää, mutta silloin on aina asiakaspalvelu auttanut kyllä tosi ystävällisesti ja nopeasti. Mä vaan hinnoittelen työni niin kuin mä itse haluan, ja sit ukko laskee ja hoitaa siitä laskutetusta summasta kaikki lakisääteiset maksut. Jos mä vertaan mun elämää tällä hetkellä siihen muutaman vuoden takaisin, kun mä olin vielä kokopäiväisessä työssä, niin kyllä mä oon oikeastaan aika paljon onnellisempi. Musta tuntuu, että silloin vakiduunissa niin mä aina vaan odotin sitä jotain seuraavaa lomaa, joka tuntui aina olemaan sen vähintään vuoden päässä. Mut nyt tää kevytyrittäjyys on mahdollistanut mulle paljon vapaamman elämän. Ja tässä on oikeastaan parasta se, että mä en ikinä voi tietää, että mitä on seuraavaksi tulossa.